No niin, morjesta vaan kaikille. Tuota noin, käydäänpäs katsomassa, että mitä kaikkea me tullaan nyt sitten saamaan näistä HUT-haaste systeemeistä. Eli tein nämä kaikki, nämä klassiset NHL-haasteet, ja ajattelin, että kuvaan siitä ihan oman tommosen videon. Koska sitten moni kuitenkin kyselee multa, että mitä sain ja tälleen, niin. Eipä siinä. Eli jos joku nyt ensimmäistä kertaa vaikka pelailee NHL ja ikinä pelannut näitä haasteita, niin täältä saa sitten ilmaisia paketteja, kun suorittaa näitä tehtäviä. Siinä lukee tasan tarkkaan, että mitä sun pitää tehdä, pelaa ottelu loppuun, voita 2 aloitusta, teen 4 laukausta ja sitten tossa noin tähtien mukaan saat sitten palkinnot, kolikoita ja paketteja lähinnä näistä tulee. Mutta jostain mulla jäisi yksi tähti, tosta noin, päätä peli nollapelinä. Lopetin pelaamisen 2 erän jälkeen ja sitten ajattelin, että ei se botti enää sitä maalia saa, kävin röökillä, niin olihan se maalin sitten tehnyt. Mutta en jaksanut sitä enää 500 kolikon takia alkaa pelaamaan uudestaan, koska siitä ei jäänyt mitään pakettia saamatta eikä mitään semmoista. Mut joo, eipä tässä nyt varmaan kannata sen enempää turista eikä ihmetellä, niin lähdetään katsomaan, että mitä kaikkea täältä sitten tulee. Ja täällähän nyt on esimerkiksi tämä syyskuun kuukausittainen keräilykortti, sitten 2 tämmöistä minipakettia. Näistä nyt ei yleensä ikinä mitään tule, että ne on sinänsä vähän turhia, mutta kyllä mun mielestä ihan järkevää on kumminkin tehdä nämä haasteet, koska ilmatteeksi saa noita pakkoja. Ja jos ei täältä nyt omaan jengiin sitten saa mitään, niin eihän siinä saa sitten ainakin kierräteltyä rirolleissa ja sun muissa systeemeissä, että sinänsä ihan hyvä homma. Että ei tässä nyt mitään menetä. Vähän se aikaa tähän tietenkin kuluu, kun näitä haasteita rämpyttelee ja näin. Sitten minipakka. Ja en vissiin olisi ikinä saanut näistä yhtään mitään. Ihme, sieltä tuli kuitenkin kultapelaaja. Masonin poikane. Ei mitään kokoelmia, vaan siitä. Ja sitten avataan vielä toi minipaketti, koska nämä on niin huonoja. En edes odota näistä yhtään mitään. Hopea pelaajia, pelipaitoja. No niin, 3 hopea pelaajaa sieltä. Eli rölleihin menee nuokin sitten. Tässä on 1 premiumi ja 3 peruspakkaa avataan. Peruspaketit, sitten premiumi ja sitten toi pelaaja. Pelaajapaketti lopuksi. Ja sitten voitais vaikka yksi rölli luikauttaa tuosta. Tommonen hopee homma. No, sieltä nyt ei. Sen suurempia. Eteenpäin. Sitten taas peruspakettia auki. Skipataan. Siellä on 1 harvinainen. Tai siis tommonen vähän niinku parempi. Toiseksi viimeinen kortti näyttäisi olevan. Siitä 250 kolikkoa. Kuka se on? Oi, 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 Tarasenko. Ei huono. Sain, olikohan silloin toisena vai kolmantena päivänä, niin sain paketista Tarasenko ja sitten myin sen aika nopeasti, joten eipä mitään, nyt on sitten jälleen kerran Tarasenko. Koko elmissä, tosta noin peruspaketti. Ei tää nyt ihan hukkaa mennyt. Tarasenko on kumminkin hyvä pelimies ja todella käyttökelpoinen, että ei siinä. Kulta pelaajaa, tosin ei mitään kauhean hääviä. Joo, tää oli sitten pikkasen heikompi. Tuli sieltä toi kolikko bonari, se on aina ihan jees. Sitten premium pakka. Nick Dowd. Okei, okay, 77 overallin pelaaja, Milan Gudas, 7 femma, Pavel Sacha, 78, ja siinäkö se nyt oli sitten valmentajaa tuloa, ja Minnesota Wildin häkkiä, okei. Okay. Joo, ei mitään siitä, vaan kokoelmiin kaikki. Ja sitten pelaajapaketti. Tästä nyt sentään jopa voi odottaakin jotain. Tosin myydähän näitä ei pysty, mutta olisi se nyt kiva saada kuitenkin joku.
Joku ihan ok äijä Jesper Bratt ei ole semmoinen, eikä Derek Ryan, eikä Patrick Eves. No Ben Bishop on itse asiassa ihan jees. Tosin ei varmaan enää hirveästi ole tuolla Bishopilla arvoa. Frederic Goudreau. Siinäkö se nyt oli? Darcy Kuemper. No, Bergeroni. Bergeroniakaan mulla ei ollut, joten pitäisikö melkein luikauttaa tonne tiimin puolelle Bertsi? Melkein vois. No, enää nyt ihan hukkaan mennyt. Ihan jees. Ihan jees, ihan jees. Sitten siitä kokoelmiin vaan kaikki. Ja tehdään vielä yksi tommonen setti tuosta äkkiä pois. Eli tästä näin. Ja näistähän on vaikka minkä näköisiä nostoja ihmisille tullut, että näitä kyllä kannattaa vaan grindata. Suosittelen. Bowen Byram, okei. Okay. Justin Bailey. No ei kyllä ihan hirveen häppönen oo Barmin kortti, mutta ei se mitään. Työnnetään uudestaan sitten setteihin jossakin välissä. Yes, box, ei tämän enempää. Katellaan taas joku toinen päivä. Morjens.